Tervetuloa uuden videopariin. Mä kävin hommaamassa tuossa aikaisemmin tuohon uuteen crowniin, mikä meille tuli, niin talvivanteet, eli löytyy häneltä harrastajalta tuommoiset orkkisvanteet. Ja ne oli nyt aivan karseessa kunnossa, ne oli niinku ihan kanttariihottumaa täynnä. Mä oon ne siitä reunoista niinku hiovut pois aika lailla ja tänään sitten olisi ajatus, että nämä menee sitten tuonne pulverimaalauksen puolelle. Menee Elekolle puhallettavaksi ja sitten maalattavaksi. Chaserin vanteet ja jarrusatula kävi silloin samassa paikkaa. Ja on ollut erittäin tyytyväinen jälkeen ja nyt menee sitten tää vannesetti. Näistä orkkisvanteista tulee kans joku tumma sävy. Katsotaan sitä sitten lähemmin. Vaikka talvivanteita kyseessä, niin saadaan sitten vähän tyylikäämmät. Ei ole semmoset apettuneet ja kanttariosumia täynnä ja sen semmoista, niin saadaan vähän näyttävämmät niiltä osin. Nää vanteet on aika lailla elämää nähneet ja sen näköiset ne myös on. Mutta nää menee sitten puhaltamalla kaikki tosta pois ja saadaan siistiin jälkeen. Kaikki nää on aika lailla samanlaiset. Jää niin olla ottaa, että minkä näköiset niistä tulee. Nää lähtee tänään sitten eteenpäin ja katsotaan näiden lopputulos sitten, kun vanteet on valmiit. Nyt on menossa meidän tän uudella crownilla rekisteröintikatsastukseen. Valomuutoksen mä sain eilen tehty tähän ja käydään katsoa, että minkälainen tuomio. Täällä on nyt 49963 kilometriä ajettu ja eli 50 tonnia. Ainoa mikä tässä itteeni häiritsee tässä autossa on toi ohjauskulmat on vähän pielessä, ratti on vinossa. Pitää katsoa täältä Uudenmaan alueelta joku paja, joka pystyy vähän matalampaa autoa ottaa nosturille ja sais sitten kulmat säädettyä. Mä nyt ajan tosiaan tuohon Kehän autokatsastukseen Kylästön pisteelle. Kovin kauan mene, kun mä oon perillä ja saadaan sitten tietoa, että tarviiks mun rupee tilailemaan jotain osia. Siitä menee crowni heti alkuun dynalle ja tsekataan iskareja ja jarrujen kunto. Ainakin omaa silmää näytti noin jarruarvot ja iskariarvot hyvälle ja nyt auto menee tosiaan nosturille. Päästöt otetaan ja tsekataan alustan kunto. Joo, eli autosuhteen kaikki ok, ainoastaan takajarrupaloista, että niiden vaihto voi olla edessä tässä vuoden sisään. Muuten kaikki puoli kondiksessa. No niin, nyt on niinku sunnuntaipäivä ja sähkömies on käynyt vetämässä voimavirtopistokkeet tähän seinään ja nyt on niinku siltä osin valmis. Ja mä pääsen pikkuhiljaa tätä nosturia niinku laittaa käyttökuntoon. Lähdetään kytkemään noi tarvittavat liitokset siihen ja lisätään öljykoneeseen ja tsekataan läpi ja katsotaan, miten tää nosturi toimii. Sitten kun se toiminta on testattu, otetaan sitten autoa sisälle tänään tai huomenna. Katsotaan, minkälainen aikataulu sen suhteen. Mut siinä on voimavirtapistokkeet seinässä kiinni ja siinä on meillä tää laite. Ja täältä lähdetään sitten yhdistämään nää liitokset. Joo, eli tästä nämä kaksi letkua kiinnitetään. Ja mä laitan nyt alkuun sormilla ja sitten lenkkiavaimella kunnolla kiinni. On nämä johdot kytketty ja sitten kyseiset letkut on kiinnitetty. Ja tähän olisi ajatus sitten myöhemmin semmoinen liuska hommata päälle. Mutta noja nyt kiinni ja kytketty. Mennään sitten itse
tuon laitteen kimppuun ja tsekataan sieltä osin ohjeiden mukaan kaikki läpi ja lisätään öljyä sitten sinne säiliöön. Joo, eli täältä tää takakannas irti. Täällä tämmöset pienet pultit. Niitä on 4 kappaletta. Noin. Ohjeiden mukaan tsekataan täältä kaikki niinku läpi, että kaikki kiinnitykset on kunnolla. Ja täällä itetään öljyn täyttö sitten ja semmoset 8 litraa sinne kuuluis laittaa. Siinä on sit mittatippu. Eli tän mukaan mennään, tarkistetaan sitten nuo kyseiset kohdat, täytetään öljyt ja mennään vaihe kerrallaan. Ja täällä on sitten tuo asennusohje ja tän mukaan sitten mennään täällä sitten määräaikaishuoltoon huoltoväliin, että mitä pitää tehdä ja tarkistaa ja mitä vuoden välein tehdään, mitä 6 kuukauden välein tehdään, mitä kerran kuukaudessa tehdään, niin kaikki on sitten tässä mainittu. Näiden mukaan mennään ja hoidetaan tää eteenpäin. Tuosta kiristetään, eli tarkistetaan toi hydrauliikan liitos. Se on kiinni. Ja sit tuolla sivulla on 2 tulppaa, niin niiden liitos tarkistetaan kans lähinnä, että ne on siellä kunnolla kiinni. Ja sit toi toinen sama homma, sekin on kiinni. Ja sitten tää sähköjohtojen vedon poistimen kiristys, niin tsekataan, että se on kans tuossa kunnolla kiinni. Sitten on aika lailla öljymäärä täyttö ja 8 litraa on ajatus sinne sitten laittaa, kuten tuossa ohjeessa mainitaan. Suppilo laitettu tonne paikalle, sit mä otan tuohon kannuun, saan tarkan mitan, että mä laitan sinne se 8 litraa. Laitan alkuun sen 4 litraa ja sen jälkeen sitten uudestaan 4 litraa. Laitetaankin tuo öljytikku, öljykorkki paikalleen ja tuonnehan mahtuu, tai siis täytetään yleensä semmoinen 8-12 litraa, mutta mä laitan nyt ohjeiden mukaan se 8 litraa, että kun se öljy lämpee, niin se ei ainakaan tulvi yli missään vaiheessa. Sitten tässä käytännössä ei ole oikeastaan muuta kuin laittaa tää takakansi paikalleen ja laite tuohon paikalleen ja lähteä kokeilemaan sitä. Noin, siinä on töpseli paikallaan ja sitten käytännössä päävirta kytkimestä virrat päälle ja lähdetään kokeilemaan sitä. Nyt olisi nosturin testausta ja ihan ekaa kertaa lähdetään nyt kokeilemaan ja katsotaan onko kaikki niin kuin oikein, mitä kuuluisi ollakin. Ja nyt pari kertaa ylös ja alas tuota nosturia, että se ilmaantuu se järjestelmä, öljy kiertää siellä ja kyllä toimii. Nosturi nousee ylös ja laskeutuu ja emalta ottaa, että saatan chaserin sitten tuohon nosturille ja kokeiltu itse auton kanssa. Mä käyn huomenna ostaa tuohon noita liuskoja, eli semmoset rampit joka nurkkaa, kun chaser on vähän matalampi, niin saadaan siinä sitten pelattua hyvin ja on sitä nostovaraa sitten tallojen kanssa. Ja tässä nosturillahan on siis idea sillä lailla, että kun auto on nosturi päällä, niin se on niinku yhteen suuntaan se painopiste. Mulla on ajatus sillä lailla, että chaserin perä on niinku täällä seinän puolella ja sitten konehuoneen puoli on täällä. Koska kun työpöytä tulee tonne, niin mulla on paljon helpompi sitten väsää siinä tuota konehuoneen puolta. Ja täällähän on merkattu sitten nuolilla, eli kumpaa suuntaa käytännössä ajo, niin se on niinku tuolta tänne puolelle, eli keula edessä, mutta mä peruutan auton päälle, niin sitten painopiste on tällä puolella. Tässä on päävirtakytkin, siitä kun laitetaan päälle, on virta tässä laitteessa. Nostetaan tuosta. Nyt se on niinku maksimikorkeudessa, eli metrin korkuudessa. Ja tästä laitetaan siis lukitus päälle, jolloin noi lukot asettuu tonne. Niin voidaan sitten turvallisesti täällä nosturin allakin tehdä, eli auton alla tehdä duunia. Siellä on lukot varmistamassa, niin tää ei tuu mihinkään suuntaan täältä alas. Sitten kun lähdetään sitä
laskemaan, niin se nostaa tuosta alkuun, eli vapauttaa noin lukot ja sen jälkeen lähtee laskeutumaan. Ja tällä hetkellähän se tulee hitaammin, kun tuossa ei ole painoa päällä ollenkaan, mutta sitten kun auto tuossa päällä, niin laskeutuu paljon nopeammin. Tosiaan sähkölukot siinä on, ei tarvi paineilmaa ollenkaan ja tuossa menee sitten letkut ja johdot. Ja noille tehdään sitten ramppi, niin on kaikki tuolla turvallisesti piilossa. Siitä se pikkuhiljaa laskeutuu. Sitten kun tuolta ottaa anturi kiinni, niin tää rupeaa piippaamaan. Tää tulee tuo merkkivalo. Tsekataan ihan kohtapuolin. No, nyt se on siinä korkeudessa, että toisesta napista sitten vedetään loppuosuus. Eli se piippaa käytännössä, että jalat ei ole vaikka tuossa alla, jos joku muu on tuossa esimerkiksi. Paino kun on päällä, niin se siitä sitten jaksaa mennä aivan alas. Eli siinä oli käytännössä tämän nosturin toiminta. Jos on kyseinen nosturi mielessä, niin Rehakka Group toimii maahantuojana. Niiltä löytyy nettisivut, mikä ihmeessä kurkkaamassa, että minkälaiset setit. Siellä on monta eri vaihtoehtoa ja kaikkea muutakin. Mutta siinä oli tämänkertainen video aika lailla ja me palataan taas ensi viikolla. Ensi viikolla otetaan auto sisällä ja testataan autolla sitä nosturin toimivuutta. Eli auto talviuunille kokonaisuudessaan. Ja sitten tulee sohva tänne autotalliin ja pikuilija tavaraa laittaa kaappeihin ja saada talliin niinku näyttävämmän näköiseksi. Ja eipä tässä oikeastaan mitään ihmeempää. Mä kiitän kun katsoit videoon ja me nähdään taas viikon päästä. Ja se on tällä terää. Morjes!